Levykauppa Tokio 2158. Kuka ihmeessä on Ricky Mahtis? En tiedä, mutta fanit ovat aivan hulluja. Levyhyllykin on jatkuvasti tyhjä. Hassuna muusikoihin. Beverly Hillsin koulu. Sami, lainaat siis kasmiripuseroasi huomenna. Tietysti, olethan paras ystäväni. Hei, entäs minä? Älä ole hassu, Alex. Puserohan venyisi muodottomaksi, jos käyttäisimme sitä yhtä aikaa. Ei, Clover. Tarkoitan, enkä minäkin ole paras ystäväsi. Totta kai olet. Siksi lainaankin sinun leopardikuvioisia sandaalejasi huomenna. Clover, mikä sinulle tuli? Aivan, miksi kuolaat? Luulen, tuntuu, että olen rakastunut. Täytyy selvittää, kuka hän on. Hei, olen Clover. Luulenko vain vai rakastuuko Clover useammin kuin Mandy käyttää luottokorttiaan? Ajattelin, että saat tarjota minulle rasvattoman maitokahvin. Saanko? Sopii. Anteeksi, Clover! Ei käy! Damon on jo luvannut lähteä minun kanssani ostarille. Ai niin, totta, ostariin. No, selvä se sitten. Ajattelin vain auttaa, koska hän on uusi täällä. Clover! Älä sure, minä ostan sen rasvattoman maitokahvin sinulle. Ja meidän seuramme voittaa aina yhden puolipöljän muusikon. Niin varmaan. Mutta en voi olla pitämättä Damonista. Voin olla hölmö, mutta olen hassuna muusikoihin. Minun on saatava hänet itselleni pois Männiltä. No, eipä olisi voinut paremmin sattua. Kiitos vaan! Ricky Mahtis, kuka hän on? Viimeisin musiikkitaivaan tähdenlento. Tähän päivään mennessä hän on julkaissut vain yhden sinkun, optimistisesti rocklegenda. Huolestuttavinta on, että levykaupoissa muuallakin maailmassa on tapahtunut vastaavaa. Emme tiedä, mistä on kyse. Mikä on roolimme? Teidän roolinne on esiintyä Ricky Mahtiksen maailmankiertuen lämmittelybändinä ja samalla selvittää, miksi hänen faninsa ovat niin fanaattisia. Meistäkö oikea bändi? Leikisti oikea. Täydellistä! Kun Damon saa tietää, hän jättää bändin kuin likaisen sukan ja ryntää luokseni. Hän pitää minua vertaisena artistina. Olen vastustamaton. Entäs nimi? Arvon naiset, nimiasiakin on jo hoidettu. Jossakin ilmassa. Vakojat! Älkää nyt viitsikö! Joo, täysin vailla mielikuvitusta. Se oli minun ehdotukseni. Hei, onpa makeet soittimet! Ehkä teidän kannattaisi vielä harjoitella. Ja sitten... Varusteet! Niin, varusteet! Kiipeilyköysi vyö, tuulitunneli 3000 hiusten kuivaaja, imukuppi Go-Go-saappaat, huippuherkät korvismikrofonit ja oma suosikkini HVKL. HKL? No ei HKL, vaan HVKL, huomaamaton vedenalainen kävelylaite. Siispä näkemiin ja onnea, tytöt. Tai kuten showmaailmassa sanotaan, antakaa palaa! Hip Hotelli, Lontoo. Oh, katsokaa! Meillä on jo faneja! Ricky Mahtis onkin tosi suosittu. Wow! Wow!
Minun on heti kerrottava Damonille tästä. Kyllä hän hämmästyy. Hän on toivoton. Damon? Hei Damon, tässä on Clover. Ajattelin vaikka kysyä, että mitä sinne kuuluu. No, eipä tässä just ihmeempiä. Olen Mandyn kanssa ostarilla. Entä sinä, Clover? Sitä tavallista. Uusi bändini on kiertueella Ricky Mahtiksen kanssa. Olemme juuri nyt upeassa loistohotellissamme Lontoossa. Wow, kiertueella Ricky Mahtiksen kanssa. En edes tiennyt sinun soittavan. No jaa, taidan olla aika etevä kitaristi. Wow, hei, hienoa. Ehkä palattuasi voisimme jammailla yhdessä tai jotain. No, ehkä ensi viikolla. Palataan, hei. Te sitten olette vakoojat. Vakoojia? Naurettavaa. Kuka niin väittää? Kyllä, olemme vakoojat. Rokkivakoojat. Olen Phil Jenkins, kiertueen johtaja. Ricky odottaa tapaamistanne innokkaasti. Mitä sanotte? Mennäänkö? Upea biisi. Niinkä? Se on upo uusi. Me äänitämme sen huomenna aamulla. Siitä tulee varmasti Rickin seuraava hitti. Uskomme sen. Meitä jännittää kiertue sinunlaisesi tähden kanssa. Hei, ei kannata. Musiikkinne on upeaa. Ihanko totta? Hei, tehän voisitte tulla mukaan studioon. Se olisi huippujuttu. Anteeksi, Ricky, mutta ei tule kysymykseenkään. Kuulostaa kivalta. Kiitti, Ricky. Hienoa. No niin, ei panneta fanien odottaa. Outo juttu. Hehkuvia CD:tä. Joten Ricky Mahtis olisi täysin normaali, jolle olisi ihan pöhköjä faneja ja hehkuvia CD:tä. Au! Soho, yökerho. Sitten teeskennellään. Valmis, Clover. Clover! Clover, lopeta se kuunteleminen. Nyt soitetaan. Sitä paitsi Rickin CD on todiste. Kurjaa, koska se on niin upea, tosi tarttuva. Wow! Mehän osataan! Niin kai, koska musiikki tulee nauhalta. Ja jos et ole sattunut huomaamaan, niin emme laula, eikä kitarat ole kiinni vahvistimissa. Ne ei halua meitä uudestaan. Loistava huulisynkka! Minäkin laulan playbackinä. Ai sinäkin? En haluaisi sitä, mutta Phil vaatii sitä, eikä menestyksen kanssa voi väitellä. Siinä meni teoria normaalista Rickistä. Kaverihan ei edes laula. Eikä se ole ainoa outo asia. Katsokaa tuonne, tytöt. Käytämmekö mekin lintuperspektiiviä? Hyvä ajatus! Clover, tuletko? Oletko hassu? Tässä olen iskuetäisyydellä. Vakoilemisen aika! Aivan, juu juu, herra Sebastian. Kaikki kunnossa huomista varten. Erikoissanoituskin. Valitettavasti Ricky kutsui ne ärsyttävät vakojat mukaan. Vartiointia on tiukennettava. Hei, tytöt! Mikä hätänä? Eikö teillä ole hauskaa? Hei! Tuliko minusta kuuro? Ei, huone on ääni eristetty. Saan pääsärkyä tuosta metelistä. Minusta on parempi vai katsoa? Hip-hotelli, Lontoon. Siis, Rickin fanit on hulluja, CD hehkuu, hän ei laula ja manageri istuu äänettömässä kopissa keikkojen ajan. Tosi outoa. Vai mitä, Clover? Minusta Ricky oli uskomaton, niin lahjakas. Voisin kuunnella häntä koko illan. Wow! Kuunnella. Siis tämä on outoa. Paras tarkistaa... Jerry! Hei tytöt, ei kai rokkitähtöys ole noussut päähän. Ei toistaiseksi, mutta jos ruususade jatkuu, niin miksi ei? Jaa, ne. Muuan Damon lähetti ne. Hei Clover! Kuka tavat sinulle? Damonilta! Unohda Damon. Suhteeni Rickiin on paljon tärkeämpi. Kuinka joku voi pettää itseään noin? En ymmärrä. Siis Jerry, mitä tiedät herra Sebastianista? Hän on Ricky Mahtiksen levyjen tuottaja.
Ilmeisesti hän oli aika hyvä kitaristi ennen kuin menetti toisen kätensä tulipalossa. Nykyään hän on erakkotuottaja, joka asuu saaressa Brazuelan rannikolla. Ricky! Hei! Kuka on valmis lähtemään studioni Brazuelaan? Wow! Brazuelan rannikolla. Wow. Mikä ihme tuo huviveneeseen kiinnitetty outo radiomasto on? Ricky sanoi, että sen avulla konsertti voidaan radioida suorana. En usko. Mistä asti lautasantenni on tarvinnut suojelua? Tätä kauhistuttavampaa levytystudiota ei ole olemassakaan. En ole koskaan kuullut vastaavaa. Niin, aivan mieletöntä. Oh! Eikö oteta laulu mukaan seuraavaksi? Olen mestari Ricky, minua seuraat kun levitän tuhoa. Hallitus kaada käsken, minä hallitsen maailmaa, tottelet sinä. Phil, en oikein tiedä. Miksi näin aggressiivinen? Entä oma sanoitukseni? Luota minuun, Ricky. Tiedä mitä teen. Nämä sanat tuovat lauluusi sitä särmää, josta nuoret nykyään pitävät. Aivan. Tuon sanoituksen voi todellakin luokitella erityissanoitukseksi. Kaikki Rikin sanoitukset ovat erityisiä. Tämä mahdollisuus pitää käyttää vakoilemiseen. Mennään sitten! Ihanaa, kun muodillakin on tarkoitus. Salaisen laboratorion on oltava jossain täällä. Hienoa työtä, Alex. Kiitos. Uusi rikisinkku on valmis. Loistavaa. Taajuuden lisäys onnistui. Hyvä. Katsotaanpa heti sen vaikutus. Ilmeisesti tuo koukkukätinen on Sebastian. Eikä ilmeisesti enää soita kitaraa. Istuhan. Haluamme tietää, mitä pidät laulusta. Olet rikimestarimme, sinua seuraan kun levität tuhoa. Hallituksen kaadat käsket sinä, hallitset maailmaa, tottelen minä. Voit poistua. Olet rikimestarimme, sinua seuraan kun levität... Näitkö? Ihan kuin Rikin laulu olisi hypnotisoinut tai jotakin tuon kaverin. Se lisätty taajuus on jonkinlainen muistinvalvontalaite. Se selittäisi Cloverin pähkähullun käytöksen. Häh? Ajattele, Rikin levy, rockilegenda, on pop-tähden palvonnasta. Ja sen seurauksena levyn kuuntelijat alkavat palvoa Rikiä. He tekevät, mitä sanoitus määrää. Joten jos Ricky esiintyy konsertissa, fanit tekevät niin kuin sanoituksissa määrätään. Vartijat, häiriköitä. Juokse! Nappara laite, mikä se oli? Kannettava öljykannuko. Ei mikään laite, vaan hiusvaahtoa ja kallista. Olet Ricky mestarimme. Pian, seinää pitkin alas! Siis, vakojat ovat todella vakoja. Kuinka tylsää ja kuivaa. Älä meitä syytä, se on Cherin syy! Ikävä kyllä, ette pääse raportoimaan, mitä saitte selville, koska 20 sekunnin kuluttua olette kiinnostuneita vain jumaloimastanne rikimahtiksesta. Eli teitä ei haittaa, kun tukin tänä iltana kaikki radio, TV ja internetsignaalit ympäri maailmaa. Eikä haittaa sekään, että valloitan maailman hypnotisoiduilla orjillani, koska te olette mukana. Nauttikaa nyt viimeisistä vapaan tahdon hetkistänne. Yeah! Hien!
hienoa! Mitä nyt tehdään? Käytämme noita avaimina. Ei, ei noin. Minua inhottaa tämä suolavesi! Se tuhoaa hiukseni! Suurstadion, Brazuela. Riki! Mitä täällä teette? Miksi ette ole soittamassa? Olisimme, elleivät niin sanotut ystäväsi Phil ja Sebastian olisi lukineet meitä äänityskoppiin ja yrittäneet tehdä meistä ääliöitä uuden levysi avulla. Alex, kerro Rikille, minun on päästävä radiotorniin. Mennään katsomaan ilotulitusta. Estän sen radiolähetyksen. Sebastian aikoi kaataa hallituksen minun musiikkini avulla. Oikeastaan hän suunnitteli maailman valloitusta. Etkö kuunnellut? Tuossa hän on! Miksi Riki ei jo soita? Yleisö on valmis kapinaan. Ei voi mitään. Musiikki alkaa nyt. Mitä nyt teemme? Ainoa tie ulos on ylös! Olet Riki, mestarimme! Mitä? Olet Riki, mestarimme! No niin, aika päästä eroon noista ärsyttävistä vakoista. Mitä tapahtuu? Jostain syystä Rikin levytyksen signaali osui meihin. Mahdotonta. Sulje monitorit. Ei, älä sulje. Rikin musiikki on niin ihanaa. Olet Riki mestarimme. Olet Riki mestarimme. Riki mestarimme. Olet Riki mestarimme. Ei hätää, tytöt, me jatkamme tästä. Olet Riki mestarimme. Olet Riki mestarimme. Voi kiitos, Jerry. Eikä hetkeäkään liian aikaisin nämä rikolliset yrittivät vaatia Rikin nimikirjoituksen T-paitaansa. En voi uskoa, että ihastuin Rikiin. Minua niin nolottaa. Älä ole niin ankara itsellesi. Et ollut tolkuissasi. Onneksi musiikin vaikutus haihtui, etkä ole enää mikään ryhmääliö. Hei, Clover, olet palannut. Saitko kukat, jotka lähetin? Joo, sain. No, ajattelin tässä vain, mitä jos kertoisit minulle kaiken Riki Mahtiksen kiertueesta? Anteeksi, Damon, mutta kiertue opetti pysymään erossa muusikoista. Olen tosi ylpeä sinusta. Joo, olet tullut järkiisi. Päätin, että on tyhmää ihastua jokaiseen kitaraan näppäilevään kaveriin. Anteeksi, voiko joku kertoa, missä on musiikkiluokka? Olen uusi ja olen eksyksissä. Minä voin opastaa sinua. Arvaan, että muusikot kelpaavat taas.
Ei hän oikeasti halunnutkaan eron heistä. Muuten jos haluat, niin voit ostaa minulle rasvattoman maitokahvin ja minä näytän sinulle koulua.